No niin, moi, se on Tuoppi tässä näin ja Vlogia taas uutta. Tosiaan lupasin tuossa eilen lisäämässäni videossa, että näitä vlogeja ja muita rupeaa tulemaan niin kuin kerran päivässä. Mä alan kuvaamaan pelivideoita paljon aktiivisemmin nytten. Mulla on kyllä hieman hidas netti, että kestää hirveästi just laata nämä episodit, mutta ei sen väliä. Mä aloitan tekemään yhden kaverin kanssa PvP Rad-pelejä, eli niin kuin kuvaamaan niitä, ja sitten tulee ehkä omassa servussa multipelailua. Teruttopoin kanssa saattaa vielä tulla ehkä videoita. Ei olla oltu nyt johonkin aikaan taas keskusteluissa, ja tälleen, ja silleen. Ollut tässä tänään oli synttärit justiinsa. Tai siis synttärit täytin 13V. Se on erittäin hauskaa. Ja tälleen. Mutta tää on nyt tosiaan kello 9 ja tälleen illalla. Siellä aurinko hienosti laskeutuu. Vlogi kuvailen ja täällä mä rupean ehkä huomenna kuvaan jopa videon ja laitan sen YouTubeen. Muutenkin ehkä pelivideoiden kanssa pitäisi olla aktiivisempia ja vlogeja tulee ja luultavasti unboxausta jossain vaiheessa. Niitä tulee ehkä aika paljonkin jossain vaiheessa, koska jos mä pääsen meille lomittamaan, niin mä voin saada siitä jopa hienot massit ja ostaa uuden koneen. Kunnon pelikoneen sitten, mutta se on sitten sen ajan haaveita. Ja joka päivä tulee tosiaan vlogeja ja nyt mä alan tekemään paljon enemmän pelivideoita ja muita, koska on erittäin kiva henkilö, kenen kanssa kuvata. Ja silleen, muistakaa toki tykätä ja tilata kanavaa. Lisää videoita on tulossa. Huomenna taas lisää näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Moro moro!